Tervetuloa Villa Vimsiin. Tänään laitetaan vähän joulujuttuja esille. Katsotaan mitä kaikkea keksitään. Siis me rakastetaan koristeita. Tänään me ollaan tänä jouluna vähän niin kuin ajoissa tässä. Yleensä meillä menee aika viime tinkaan, mutta nyt jostain tuli sitten ihan joulufiilis ja sitten päätettiin ruveta laittaa näitä koristeita. Mutta me tehdään yleensä niin, että meillä on aika maltillisesti sitten kuitenkin, että ei tule mitään överijuttua, niin ihan tämmöisillä pienillä valoilla, vihreillä ja totta kai sitten tietysti ihan luonnon kynttilöillä, niin näillä saa jo kaikkea kivaa sitten aikaiseksi jotain. Näin me tykätään rakentaa meidän joulu. Kun meille tulee jouluksi enemmän porukkaa ja me halutaan viettää tässä meidän lasipalatsissa yhteistä aikaa, niin sitten me ilman muuta totta kai siirretään tää pöytä tonne keskemmälle lattiaan. Me saadaan sitten kivasti tähän tilaa mutta nyt vielä toistaiseksi pidetään se täällä. Niin. Sitten tässä on vähän vielä enemmän tilaa tässä keskilattialla, mutta sitten kun meitä on enemmän, niin me saadaan sitten tuolta toiselta puolta toinenkin pitkä penkki sitten käyttöön ja otetaan sitten lisää näitä taljoja ja vilttejä tänne. Ja mä luulen, että sitten vähän katsotaan ja stylataan myös enemmänkin tätä vielä sitten ja otetaan ehkä lämmitinkin käyttöön. Mutta nyt mennään näin. Hei, tervetuloa tänne meidän grillikatokseen. Katsotaan vähän mille tää näyttää. Tässä on meillä tää ruokapöytä. Tää todennäköisesti sitten jouluksi, kun tulee enemmän porukkaa, niin siirretään tähän keskelle tätä tilaa. Meillä on lasitettu katto tossa, niin ei saada lumet tänne sisään. Sitten täältä löytyy vähän verhoa. Ihan noista vihreistä heinistä mä en luovu. Ja sitten siellä on vähän kynttilälyhtyjä tuolla takaseinällä. Pikkusen puuta. Sitten täältä tulee tää grilli, vesipiste. Tuolla tuommoinen kiva
peili tuolla taustalla ja tässä on ihan kokonaisvaltainen tällainen työpiste. Noi kesäkukat lähtee tosiaan sitten varastoon puolelle ihan kohta, kun mä niitä vien, mutta tässä on kiva touhuta ja kentiespä vaikka grillata sitten jouluna. Tää on kiva tila. Tässä me vietetään kyllä paljon aina aikaa ja toi ikkuna tuolla on saunan ikkuna. Näin. Katsotaan sitten, että mille tää näyttää vielä illalla. Mut hei, ihana kun olit mukana seuraamassa tätä ja paina peukkua, kommentoi ja ota tili seurantaan ja nähdään sitten seuraavassa.